Remo täällä ja tämä on Franchise Mode-sarjan jakso 12 Oilersin johdossa on menossa nyt neljännen vuoden alussa. Ja edellisessä videossa tuli tällainen kommentti, että mitä mun pitäisi tehdä mun ylivoimaiselle maalivahtipelille tällä hetkellä. Elikkä kun katsotaan täältä, niin mulla oli, ei oo kohta enää kauaa, mutta mulla oli maalivahdeissa siis 289 kokonaan, jätkää Samsonov ja Vasilevski. Vasilevski on kehittymisensä päätepisteessä. Samsonov saattaa tosta vielä vähän nousta. Ja mulla on Subban ja Samsonov, Subban, joka on myös 85 kokonaisuus, niin kiinnitetty halvalla sopimuksella ja Samsonovkin suhteellisen halvalla koko loppu franchise moden ajan tässä näin. Joten Vasilevskilla on yksi vuosi jäljellä sopimusta ja se olisi pyytänyt varmasti tuplaten tuon 3,2 milliä tossa. Elikkä on nyt loistava aika hankkiutua siitä eroon. Ja vastauksena kommentissa siis tuli, että mitä sille pitäisi tehdä. Elikkä hankkia todella hyvä nuori kehittyvä puolustaja. Ja tässä on semmonen Jukka Selänne. Eliittipotentiaali ikä 19, nykyinen rooli F-top 2, kokonaisuus 78. Menee ekalle vuodelle farmiin 3 vuotta tulokassopimusta jäljellä. Eliittipakki siis. Ihan uunituore. Ja on niinku tulee suoraan viime kesän draftista. Eiku onks toi? Kyllä toi on viime kesän draftista mun mielestä. Elikkä nelosvaraus siellä. Ja sitten. Siitä lähti sitten kasautumaan oikein semmonen blockbuster trade. Elikkä hän tuo Selänne tuolta nyt tolleen noin vaan lähe Kolumbuksella. On tosin aika törkeen hullu maalivahti, peli on valmiiksi. Niillä on Bobrovski, Korpisalo ja mä oon tunkemassa siellä sinne niinku kolmannen 89 maalivahdin. Ja ne ottaa sen vastaan. Koska siis no, ehdota kauppaa, niin kokoonpanosiirtojen yhteenveto tulee tähän näin. Ja koska tähän tuli tää, että nostettu NHL, niin mä sain veivailla tätä tradea niin kauan, että siitä tuli just niin tasapuolinen, että missä vaiheessa se menee vielä läpi tosta. Just tän takia, koska tässä tulee just tää kokoonpanon siirtojen yhteenvetohommelus. Elikkä, koska Kolumbuksella nyt on lähtökohtaisesti tämmöset maalivahdit, ja muutenkin aika stacked tiimi, siis kyllä Kekäläisellä on varsinainen tähtisikermä täällä ollut kaitsettavana, siis Verenski, Murray, Saad, Dubois, Savard, Jones, Jenner, Dubin, siis nää on ihan älytöntä ja nää haluu just näistä niitten prospekteista eroon, niin mä löysin täältä tämmösen niin kuin Derek McCormick, top 6, ikää 20, pystyy vielä kehittymään siihen 84 kokonaan, se olisiko ihan vallan mainiosti. Ykköskierroksen 8 varaus edelliseltä vuodelta, ja sen mä länttäisin siihen päälle vielä, mutta totta kai omalta osalta piti sinne pistää vähän uhrauksia vielä lisää. Elikkä oikeastaan tässä on Selänne ja tämä Kormik, ja joudun siitä antamaan Vasilevskin ja ykköskierroksen varauksen. Elikkä se on tää oikeastaan tää pääpainoarvo tässä. Mutta nämä on niinku molemmat top 10 varauksia, että en mä nyt tiedä mitä mä tässä nyt loppujen lopuksi saan. Ja Kapanen, McLean on ihan filleriä vaihtoarvon pohjalta, että ne on vaan oltava siellä, koska mulla on 50/50 sopimuksia. Tonnehan mahtuisi niitä sopimuksia vielä vaikka kuin paljon. Ja Brandon Jones, että ton sai ton palkan just niinku silleen, kun oli siellä. Eli mitään palkkoja en oo ottanut mihinkään suuntaan tai toiseen. Mutta että niillä on, kato kun Columbus on niin stacketiivi, niin että niillä on varaa ottaa tää Vasilevski 3 millin palkka, niin mulla oli. Mun on otettava David Clarksonin 5,25 millin sopimus. Sitä on 1 vuosi jäljellä, eli se on vaan otettava nytte, ja sen kautta tämä kauppa tulee mahdolliseksi tässä. Ja sitten McLean, totta kai AHL-potentiaali jätkä, filleria ja Brandon Gaunce, niin kattokaa, kun mä pistän tämän Gaunsin 0,995 millin palkan tuohon, niin nytte tämän treidin jälkeen Kolumbuksen palkka on niin kuin 0,02 milliä palkkakaton alapuolella. 493, kun katto oli 495, ja siellä. Elikkä se sitten Kapanen tietysti, niin Kapanen ei nyt vaan kehittynyt. Ja se johtuu siitä, että mä tein sille niin huonon sopimuksen, että se on kai silleen, että jos tekee farmin viimeisten ketjujen hyökkääjälle niin kuin vaan NHL-sopimuksen tosta noin 7 vuotta, niin se meinaa sitä, että sitä on kai sitten pelutettava NHL:ssä ja muuten se ei kehity. Varmaan se menee silleen. Ja että tällä, just tällä efektillä, että mä pystyn tarkistamaan tämän treidin nyt tässä ovelasti,
niin mä pystyin länttämään tähän vielä kakkoskierroksen varauksen, mutta en ensi kesälle, vaan sitä edelliselle, että jos sitä voisi kaupata vielä eteenpäin tätä kakkosvarausta. Ja sitten vielä yksi paikka oli jäljellä, niin mitä siitä, mä en voinut mitään pelaajaa siihen pistää, koska sun sopimukset on 50/50, mä pistin sen neloskierroksen varauksen. Jotenka, tästä näin. Aloitetaan episodi sillä, että Vasilevskista hankkiudutaan eroon, saadaan nuori pakki tilalle ja joku toinen prospekti ja menee tätä ykköskierroksen varauskapanen. Näin tehdään. Vaihto hyväksytty. Ensinnäkin paremmissa asemissa, joten hyväksyn tarjouksesi ilomielin. Kaikki menettää asennetta siitä Vasilevskin kauppaamisesta pois. Nostetaan syvään NHL-joukkueeseen Farmia ja Appleby Gindon, ja mun pitää ostaa vielä yksi maalivahti. Ai niin, mutta mitä se tapahtuu? Mulla on sopimukset 50/50. No, ei se mitään. Sieltä tulee joku ihme 50-kokonaisuus maalivahti sitten sinne joukkueeseen, jos jotain loukkaantumia sitten tulee tässä. Eli Samsonov syvään, tästä jatketaan. Roolit on otolliset. Samsonov toivottavasti, sillä on ikää 22, eli se voi vielä ensi kesällä vielä kehittyä vähän paremmaksi kuin toi 89-kokonaisuus. Ja kyllä näkyy noissa statsit, että ne on kyllä vähän epätasaisen kummalliset nuo statsit, että miten tää on kehittynyt tää Samson. Sillä on kestävyys 7-3, se on kyllä aika pelottavaa, että jos se loukkaantuu, niin sitten on kyllä aika kauheeta. Mut Kolumbukselta vaan ei pystynyt hankkimaan mitään Farmin ykkösmaalivahtia, niin kuin tuossa kommentissa suositeltiin. Nyt on mentävä sitten näin. Pakisto on näin ihan hyvä. 81, 81, 85, 85, 88. Siis on selkeät rajat, mutta totta kai, koska Klefbom on top 4 pakki, niin mä pistän sen kyllä, koska se kehittyy vielä niin sinne niin. Ja totta kai, kuten huomataan, niin pakisto on aika nuori ja sille pitää laatia kyllä paljon sopimuksia jo ensi kaudella, mutta hyökkäistössä niin ei semmosia kyllä enää juuri ole. Et hyökkäistö alkaa olla aika valmista tässä. Valmista kauraa. Top 5 on aika kova. Ja sitten tulee tää massa sen jälkeen. Kuten huomataan, tässä on mulla 2 F-top 2 ja loput sitten aika heikkoja. Mä nostan Zborilin NHL:ään. Se on siellä reservipakkina voi olla. Sillä on solid potentiaali, joten antaa se olla. Se on inhottavaa, kun se jää siihen reservipakin rooliin, niin miten se sitten kehittyy siitä, mutta katsotaan nyt. Eli tällä kaudella mä oikein huhkin kunnolla sitten näiden loukkaantumisten kanssa, koska mä pidän mun miehityksessä vaan 12 hyökkää ja 6 pakkia ja 2 maalivahtia. Eli mä todellakin nyt nostan Farmista sitten niitä pelaajia loukkaantuneiden tilalle sitten, minkä ehtii ja miten pystyy. Koska lähtökohtaisesti AHL:ssä olisi tämmönen miehitys. Ja nämä kokonaisuudet, nämä kärkijätkillä on kyllä aika hyviä. Pakisto on kyllä lähtökohtaisesti vähän heikko, mutta kyllä siitä nyt selviydytään. Mutta semmoista. Pistetään parhaat ketjut nyt tähän alkuun. Ja nyt siis. Connor McDavid tuli kapteeniksi vihdoin. Oho. Katos. Eikö se ollut jo? Sitten muistutellaan tästä kaudesta, että tässä edetään ties minne. Mutta kauden tavoitteet. Stanley Cupin loppuotteluihin. Kioskipäivitys. Ja 30 kotivoittoa. No toi 30 kotivoittoa varmaan muuttuu tuossa kauden edetessä. Mutta voisi heti tähän alkuun, vaikka se maksaa fanityytyväisyyttä, niin ottaa sen kioskipäivityksen. Koska sitä nyt kertaa on haluttu tässä joukkueen. Mitä? No ei sitä vielä tarvitse tehdä. Mutta tästä näin. Myymälä ei tarvi korjausta, vaan siihen otetaan mieluummin päivitys. Klubsiit-paikkojen korjaus. Muistaa tänne pitää jättää sitä varaa tota varten. Korjataan nuo. Nää on hyvin. Tässä on tietysti noin varoitukset. Mutta joo. Koitetaan selviytyä nyt näistä. Ja täällä tietysti pudotuspeleistä on lippujen hinnat jo ehtinyt vähän putoamaan, niin pistetään siihen väliin. Jotenka ei mulla oikein muuta tuu tässä nyt mieleen, kuin että katsotaan noiden joukkueiden rosterit, koska se jäi kattomatta silloin viime videon päätteeksi, koska siinä mentiin niin pitkälle. Elikkä oma miehitys näyttää siis tämmöseltä. Anaheimissa kehittymisaskeleita on ottanut J. Theodore muistaakseni. Se ei kyllä tosta enää varmaan paljon nouse. Katsotaan siihen 85 kokonaisuuden loppuun, niin saa edes jotain aikaa säästettyä tässä. Arizonassa Chikrin on nyt 87. Stroomi katsotaan hitaasti, mutta varmasti. Kai se sieltä nousee vielä ihan tuohon loppuun. Tonne oli Alsner kaupattu, kato. Vähän mutrussa suu. Karlo on nyt 85. Täällä on nämä samat vanhat perusjätkät. Alex Nylander on nyt 85. Näin esimerkiksi. Ja niin vähän niinku täälläkin Kachuk 86. No se on eliitti, mutta ei se nyt niin nopeasti ole noussut sieltä.
Shinkarukki nousi kuitenkin potentiaalinsa, se oli yllättävää. Lindholm 90, Aho 87, Björkstrand 86 kaupattu tonne. Hanifin eliitti, mutta eipä vaan kokonaisuus nyt noussut tuolla. Murphy pääs potentiaalinsa about. Chicago on kyllä HMV, täältä ei kyllä löydy enää mitään yllätyksiä ikinä milloinka. Coloradolla on kyllä kovat kenttäpelaajat, täällä on Rantanen 87, Grigorenkokin nousi potentiaalinsa lopulta. Ja sitten tietysti tää Columbus nyt on mitä on täällä, tää nyt katsottiin jo äskettäin. Että kärki on aika laaja. Benni 95, Seikin 93, Klingberg 92, Honka 87, katos, nousee yli potentiaalinsa oikein. Oleksiakkikin nousee top 6, no se on korkea, niin ymmärrettävää. Detroitin kaupattu Oshia, ne Sainas Vlasicin. Eipä täällä mitään ihmeellistä, se on tietysti oma jengi, mikä on kyllä kärki täälläkin aika laaja, mutta se kärjen ja sitten tämän muun rosterin välinen ero on kyllä huikea. Tässä on 8 ja 85 välissä kauhea aukko. Ekblad 94, Barkov 91, Huberdo 90, Trocheck 86, Mättäs on 85, sinne ne kehitty, Käsian siellä, voi, Dauti, Kemppe jäi tohon 85, no eipä sieltä tarviskaan kehittyä koemmaksi. Prudin, Mike Riley kehittyi lopulta 85, toi oli yllättävää, ja Eriksson Eekikin siihen 84 ja nyt pääsi potentiaalinsa. Kalchen ja 91, täälläkin on hirveä ero. Lehkonen pääsi 84, eli potentiaalinsa, samoin Sherbak. On tää kyllä Nashvillenkin, kyllä kärki on todella laaja. Max Kurtz AHL potentiaalista 81, mutta se oli se korkea aivan. Täällä Zakka ei ole vielä mennyt tuohon korkeen kohdalle, vaikka varmaan vuosia riittää. Boucher matalalla pääsi 84. Tavaris oli oi Barzal. Barzal nousu 90 jo. Stroomikin korkealla päässyt nyt näköjään johonkin. Eipä täällä mitään. Voi Larsson. On tää Filinkin kärki kyllä laaja. Giroux, Gostisbehere, Provorov, Voracek. Heggia, Morin ja Konechny pääs tohon potentiaaliinsa. Sprongi 86. Meijer 86 ja varmaan nousee vielä. Paraikko 91. Fabri, Smaltz. Jakubo voi kehittynyt mihinkään. Kutserv 92. Se kehittyy vaan. Matthews 94, Riley 94. Tää kyllä Toronton kärki on myöskin. Fredrik Kotier top 9 hyökkääjänä kehittyy yli potentiaalinsa. Johnson 85. Täällä Markus Granlund kehittyy reilusti yli potentiaalinsa. Tosin korkealla potentiaalilla, mutta muutenkin. Bowser on nyt 85. Onks tää Bowserille nyt eka kausi vihdoinkin? Joo, eka kausi NHL:ssä ja ikä loistavasti 22. Et melkein jopa realistisesti pääsee aloittaa NHL-uransa. Melkein taisi ehkä jopa vuotta aikaisemmin, mutta hyvä, että vuotta aikaisemmin pääsi sinne kuitenkin. Cassels kehittyi hyvin potentiaalinsa. Burakovski nousi yli potentiaalinsa 87-2. Bowie 85. Ja täällä Laine on noussut nyt 89 ikää 21, että siitä se vaan nousee entisestään. Eiks meilläkin ole Puljujärvi samassa overallissa tällä hetkellä? Scheifele vaan nousee 92 tällä hetkellä. Daano 85. Se olikin sitten siinä. Totta kai täällä on muitakin. Nolan Patrick 83. Vois mieluummin katsoa enemmän kokonaisuuden puitteissa niitä potentiaalia, mitä täällä on, eli mitä täällä potentiaalia farmissa oikein huitelee. Svoboda, tommonen prospekti Comtoa Buffalolla,
Bengoa Kälkärillä. Vesalainen on Karolainalla. Chicagolla ei oikein mitään. Mitään huikeeta. Ei oo eliittijätkiä havaittavissa täällä. Sitten meillä on Selänne. Villardi on täällä. Se on sama kuin eliitti. Sillä on se korkea siellä. Voisi sanoa. Veleno 7-1 Minnesotalla. Eliitti korkea. Sergachev 89. Tää unohtui täältä. Se oli farmissa. Sitten Nashvillella on Mikko Kokkonen. Täällä on vaan punaista eliittiä. Rasmussen eliitti punainen tosin. Cal Fulton jo 80. Mitä? Mitä? Kyler Yamamoto on jo 79 silloin eliitti. Punainen. Olli Juolevi 85. Mathers, Winnipeg eliitti matala. Gibson 90, kun mennään näihin maalivahteihin. Arizonalla ei ole mitenkään hyvät. Rask Fukale, siis Bostonilla on kovat. Bishop Lehner. Carolinalla on huonot. Crawford on hyvä, mutta kakkonen ei. Kyllä näyttää ihanteelliselta nämä Kolumbuksen maalivahdit nyt sitten. Aivan älytöntä. Dallasilla huonot, Lehtonen on vanha. Brasek on hyvä. Meillä olisi ollut vaan niin hyvät maalivahdit, jos olisi ollut 2-8-9 lähettävä kauteen, mutta nyt kävi sitten näin. Kannattikin käydä, Kvikki on yhä noin hyvä, ei ole kyllä enää kauaa. Täällä on Kähkönen 8-4 noussut jo. Price perus. Saros 8-9, Rinne on vanha. Ja kattokaa nyt, miten pitkään toi Rinteen sopimus jatkuukin tuolla vielä. Blackwood noussut 8-3 jo. Täällä on vanhuksia vaan Rangersille. Anton Forsberg sainattiin tonne aika halvallakin itse asiassa. Stolartsi. Murray ja Fleury alkaa nyt vähän putoamaan. Murray 90 siellä. Jones ja Datsukki. Allen ja Husso nyt molemmat 86. Husso kirinyt sen kiinni. Connor Ingram. Andersen 89 siellä. Demko on nyt 88. Holtby, Dominique. Semmosta. Katsotaan palkkakatto 72,2/77,5. Sitten ei oikein voi muuta oikein tehdä kuin muokata ketjut sitten kautta varten. Eli tässä on nämä parhaat ketjut, mutta tästähän muokataan vielä pikkaisen. Eli kyllä on muuten laaja tämä hyökkäysmiehitys täällä NHL:ssä nyt sitten. Täällä on niinku Dahl, Kolle ja Wärtsi, mutta kaikki muut on... No okei, tossa on Petani näköjään. Petanilla on 83 aloitukset, joo. Kato, McDavidilla on jo 85 aloitukset. Vitsi, miten mahtavaa. Petani toivoisi, että se kehittyisi vielä, mutta ei se kyllä varmaan enää kehity. Pistetään nyt roolien mukaan. Tuo kokonaisuus. Sillä on vielä vähän vaihtoarvoa, niin sen pitäisi kehittyä vielä. Sillä on vielä... ihmen pasteja vaan mulla on joka paikassa. Kuka ei kehity hyvin mihinkään. Mulla on yksi raitin hyökkääjä. Tää on kyllä hävytöntä. Tosin Sam Bennettin rooli on kakkosketjuhyökkääjä. Mä kyllä vaihan nää Nugent Hopkins ja Draisaitlin roolit nyt ainakin heti ensi alkuun. Tää saattaa tulla nyt pudottamaan Nugent Hopkinsin kokonaisuutta huomattavasti, mutta mä vaihdan työmyyrä. Mutta kun sillä on niin hyvä puolustustietoisuus, sillä on ylivoimaisesti parhaat puolustustietoisuudet tuossa ketjussa, missä se tulee tämän kauden... Missä mä tuun sitä tämän kauden peluuttaa, että kyllä se nyt kannattaisi. Toi Duclairin 88 kokonaisuus olisi tuolla kiva pitää yllä, mutta Draisaitl 23, Duclair 24 ja se potentiaali menee kyllä näin päin, että joo, kyllä Draisaitl kannattaa jatkaa peluttaa ykkösessä, mutta Nugent Hopkins ei kyllä kehity tuosta enää yhtään mihinkään. Sehän on kehittynyt melkein ylipotentiaalisella 91 kokonaisuudella. No tässä on pakisto, mutta mä vaihdan täältä roolit Puljotilta kiekolliseen ja Pyöriltä
puolustamaan. Katsotaan, miten toimii. Mulla jäi sen verran huonot kokemukset tuosta Morrisesta hyökkäävän pakin tontilla, että mä kyllä vaihan näiden kaikkien pakkien roolit ainakin hyökkäävästä pois. No niin, NHL-tiimi nyt ainakin on valmis. 96-90-90 näyttää. Ja tässä se sitten on. Polyjärvi, eli maalitykki, pelirakentaja, maalitykki. Sitten Työmyyrä, pelirakentaja, maalitykki. Maalitykki, Työmyyrä, voimahyökkääjä, Työmyyrä, koko nelonen kaikkineen päivineen siellä. Dalkolle ja Petään selvästi heikoimmat pelaajat hyökkäyksessä, kaikki muut. No mä Bärtsi on 8-4, mutta kaikki muut on ainakin 8-5 siitä ylöspäin. Ja pakistossa sitten tämmönen. Siellä on vaan kiekollista tai sitten no yksi puolustava Beerissä, mutta muuta oikein keksinyt. Ykkös YV-kentällinen on sellainen, että tosta kyllä vaihdetaan kätisyydet, tosta vaihdetaan puolet. Muuten noi pelaajat, mitä sinne on koneen laittanut, niin ne on kyllä mulle ihan ok. Kuten huomataan, niin Petaan niin on mulla oikeastaan vaan jos jonain ihmeen YV-spesialistina siellä tai jotain. Nelosentteri muuten, mutta näin nyt sitten. Tästä vaihdetaan puolia. Ja Samsonov ja Sybääni maalissa ja kukaan ei oo vilttiketjussa. No, siinä on NHL-tiimi ja sitten mä alan väsää tuota AHL vastaavaa. Zboril on meidän ykköspakki, joka nostetaan sitten aina ylös. Koska se on reservipakki ja muita pakkeja ei tarvikaan nostaa toivottavasti kauden aikana ylös. Ja täällä on sitten Roope Hintz ja Michael McLeod. Ja sitten vielä Julien Gauthier voi olla sitten vielä kolmas hyökkääjä, jota nostetaan. Mutta ensisijaisesti McLeod nostetaan ylös sieltä. Joo, tää AHL on vähän sotku kaiken kaikkiaan. Mä en oikein tiedä, mitä täällä pitäisi tehdä. Mutta näillä varmaan mennään, että tää nyt on sen vertaisosotku, että ei tässä nyt lähde jaksaisi lähteä miettimään sen enempää, että tämmösen miehityksen tänne kasas ja sieltä nostetaan sitten tästä kolmikosta porukkaa ja sitten plus Zboril ylös sitten, jos tarvitaan. Joten tästä lähdetään sitten simuloimaan todellakin. Aloitetaan harjoituskaudesta ja edetään aina tänne melkein Kolumbusta vastaan on avauspeli sitten. Totta kai me kykyjen etsiä kuunnellaan. Täällä on se perus A-tarkkuus. Venäjällä on myös A-. Täällä on A-, mutta miksi... Oi, Suomessakin on A-, mutta miksi täällä on sitten B? Miksi Ruotsissa on B, mutta Suomessa A-? Täh. Ei täällä kyllä todellakaan paljon porukkaa oo. Ei ketään muusta maailmasta. Vois vaan pistää tonne muusta maailmasta. Vaan niinku siellä ei oo ketään ja sinne vaan 6 viikkoa. No ei... Ei Enkeissäkään paljon porukkaa, mutta tietysti täällä VHL:ssä on lähtökohtaisesti eniten, joten sinne vaan 6 viikkoa hyökkäät. Antti Läks. Harjoituskausi nyt on, mitä on. Budjetissa ei mun mielestä ole mitään... Ai niin joo. Me tarvitaan kyllä kaikki mahdollinen tältä kaudelta niin tänne areenan toimintoihin. Siis oikeesti. Pistetään vaan sinne noin, joo. Joo. Tallenna budjetti, nyt näin. Jaha, promoja. Mitäs täällä nyt on tarjottavana sitten? McDavid, Nurse Hopkins ja Ilja Samsonov. Ja muut on aina sama. Joo, mitä jos mä vaan käyn nää läpi tästä? Arizonaa vastaan, 5-1. Voi että. Oi, Derek Puljo. Oli aika lyhyt loukkaantuminen nähtävästi. Nähtävästi, joo. Puljotillakin on aika halpa sopimus ollut, 1,94 miljoonaa. Niin, kattoo nyt oman divisioonan sisällä harjoituskausiin. Joo. 5-1 harjoituskausi nähtävästi. Jotenka siitä sitten kohta puoli runkosarjan aloitus. Pidetään joukkuepalaveri. 82 pukukopin kemia, se toivottavasti nousee siitä. On kunnia kantaa C-kirjainta. Joo, kuulkaas. Otti vahvan sävyn hyvin ja sitten tästä näin. Kaikkien pelaajan parasta peliä heti alkuvihelyksestä alkaen tästä päivästä. Ja sieltä näin asenne nousee. Meillä on aika heikko kolmos pakkipari, että sitä kyllä kannattaa pitää silmällä tässä kauden edessä. Että siellä on puolustustietoisuus jätkillä 83, okei, Beeri on 87, ei siinä. Sille pysyvillä on jotain asiaa. C-kirjainta. Näin tapahtuu. Vahva sävy hyvin. Muuten mulla täällä taisi olla vaihdettavissa pelaajissa jotain ihmeellisyyksiä. Vaihtomarkkinat, niin muokataan vaihdettavia pelaajia. Poistetaan täältä nämä pelaajat, koska mitä nää nyt täällä tekee? Pistetään sinne varausvuoroja vaan. Tosta noin toi ykköskierroksen varaus. Sitten se Kolumbuksen kakkonen sinne vaan.
No niin, kato kun ne saa asennetta siitä. Katsotaan mitä tänne vapaisiin pelaajiin oikein jäi. Strollman ja Brassard pyytää nyt nähtävästi vähän liikaa, oi voi. Mennään nyt simuloimaan tää alkukausi tästä. Edetään sinne All-Star-tauolle, että taas tulee se reilusti pelejä alle ainakin. Eiku hetkinen. Tehä silleen, että tää episodi on kyllä venynyt nyt sen verran pitkälle jo tässä vaiheessa sen takia nytten alkujuttujen takia. Nauhoitus on nytten tunti, 1 minuuttia. Että etsimme täältä kalenterista kauden puolivälin. Kauden puoliväli on tossa, 5. tammikuuta. Siihen simuloidaan siis. Eikö siis toi 41. peli, niin simuloidaan tähän, 7. tammikuuta. Elikkä loppiaiseen, elikkä just aika lailla melkeinpä täsmälleen siihen, missä tilanteessa ollaan juuri nyt tällä hetkellä, paitsi että 3 vuotta eteenpäin. Kykenetsiä soittaa, hyviä tulokkaita, okei. Elikkä eliittejä saattaa olla jopa top 5 jälkeenkin peräti. Tuskinpa. Koonilta menee asennetta, mutta peli, siinä roolihan on 3 viimeisen ketjun hyökkäjä, joten ei pitäisi mun mielestä mennä sitä peliä, tai siis asennetta. Kausi alkanut 2-2, tässä näin, odottamassa sitä ensimmäistä loukkaantumista, kun pääsee hommiin, no niin. Leon Draisaitl. Siirrytään kokoonpano muutoksiin. Ensimmäisen noston kokee siis Michael McLeod. Pistetään siihen niin ja nostetaan jätkiä roolin mukaan sitten ylöspäin. Ja AHL:ssä pudotetaan senttereitä sitten 1 pykälän alaspäin. Mä taidan tehdä sen näin sitten loppujen lopuksi. Ja eka jätkä, jota täältä sitten kannattaa nostaa ylöspäin, varmaan sitten tämä Doug McCormick. Pitää muistaa nää, että ketä mä korvaan täältä, kun tässä tulee pitkä aika korvata näitä pelaajia aina joka paikasta. No niin, ja kausi jatkuu Arizonaa vastaan. 8-4. Mitä? 8-4-7-1 voitto Chicagosta alkaa sekoilemaan tää simulaatio nyt ihan huolella tässä. Rangers 6-4 voitto 5-3 kauden aloitussa on ihan semi-ok. Ja arena ja ylläpitää jutussa, niin siellä on jotain, jotenka Leon Draisaitl. Mun mielestä on suorastaan ärsyttävää, että mä joudun pudottaa sitten noi pelaajat farmiin niinku ihan itse. Parkkipaikka 1, 59, pitääpä paikata. Ai siinä olisi voinut olla päivitys, mutta ei siihen nyt ole varoja. Arenan budjetti on ainakin aika hyvä tällä hetkellä. Pitäisi nyt riittää kauden loppuun, kun se nyt on tässä heti alkukaudesta pistetty kaikki varat sinne. McLeod takas alas, voi voi. Mä muokkaan ne ketjut siitä vaan. Sen tää fanien tyytyväisyys on luokitus 100 tällä hetkellä. Simulointi loppujäiseen jatkuu siis. Kolmusta vastaan. Voitto, vaikka niilläkin on kyllä kova tiimi. San Jose vastassa. Ja kykyenetsijä on tehnyt tehtävänsä, joten mennäänpä sitten vaikka OHL:ään, koska en nyt tiedä missä muualla nyt kannattaisi käydä. Siitä niin, voitto, kyllä. Ja Draisaitl ykkösketjus vaan paukuttaa, vaikka siitä tappio Michael Dahlkolle ominaisuutta jää ja vuoksi. Totta kai aina, jos on reservi hyökkää kokoonpanossa, niin se sanoo, että positiivista jäävaksi. Se on muuta kumma, että nämä McLeodit ja muut niin on 81 kokonaisuus jätkiä, he on reservihyökkäjä, mutta Dahlkolle on 82 jopa normisti. Ei. Kato, tää on just tää. Tänne tulee sit joku Kindoni paikkaa, mutta onneksi on Syvän, jolla on niinku peräti +2 kokonaisuudessa. Ihan vaan niinku hupi plussaa. Pitää pistää Patrick Klein, 56 kokonaisuus jätkä sisään. Pitäisikö tehdä joku pikku treidi jostain maalivahdista? Joo, pitäis. Koska nyt pysäytetään simulaatio, siirrytään pelaajan asenteeseen. McDavid. Olen melko tyytyväinen tulokseni viimeisessä muutamassa ottelussa. Eikö se ole niinku viimeisissä? No eikö se pitäisi olla sitten otteluissa? En minä tiedä. Voit aina parantaa. Ja paranee vaan. Tämä Samsonovin Perkuleen 73 kestävyys. Pukukomin kemia on muuten noussut ihan hulluna. Se on nyt 88. Ja mitäs täällä päivitä ja ylläpidossa oikein mahtaa olla sitten seuraavaksi? Parkkipaikka 2. Sittenhän me korjaamme tämän. Kaiken me korjataan. Käydäänpä ehdottaa jotain vaihtoa. Katsotaan täältä. No, David Clarksoni, sitä ei kyllä voi pysty myymään kyllä yhtään mihinkään. Mutta meillä on näitä oikeuksia johonkin Venzeliin ja
Hicksoniin ja McIsaaciin. Mä haluan näistä eroa. Mä haluan tämmösiä tyhmiä äijii tänne. Kahden suunnan sopimus. 2 vuotta jäljellä. Rooli F1. Linus Ulmark. Pakko se on vaan se ottaa sieltä, ellei sitten. Täällä on Kreissi. Se on yhden suunnan sopimus, en mä tota lähde enää ottamaan. Elikkä kyllä se on tämä Buffalon jätkä. Joo, eipä tässä muuta. Otetaan helpot pois. Mitä? Oho! Tommosta. Joo, no niin, uusi plääni. Mä sellaisen kaikki joukkueet uudestaan ja nähtävästi paras mahdollisuus on tämä. Hutchinson. 1 vuosi, 0,93. Ja kun katsotaan tietoja, niin se on vielä 2 suunnan sopimus. Ja 81 overalli. Me läpi. Näin. Miten niin? 7. kierroksen varauksen saat 3 tommosesta paskasta prospektista. Älkää nyt selittäkö. Täällä on vaan hullusti näitä tyyppejä. En ole varma, että päätetäänkin toisen pelaajalla on sama rooli kuin minulla. Se on se, että koemme töitä, kokonaan teetti vahvan sävyn hyvin. Toisen joukkueen kaupatuksen joudun suuri muutos saan sinut ylpeäksi ja teimme varsin hyvän kaupan ja tuotannolla pettymystä. Reagoi hyvin. Okei. Okay. Mulle tuli vaan mieleen tässä. Kyllä se on oikeesti 80, okei. Okay. Mutta silti. Miten niin Kindoni on suojaamaton? Miten niin suoja? No, joo joo, sinne vaan. Farmiin takas, miten niin? Ai suojattu, kyllä. No kuka ne nyt haluis? No toki on useita semmosia joukkueita. Mut riippuu siitä, että keillä on varaa ja keillä ei. Tän Kleinin takia mä tän hankin. Mä nyt AHL haluu noin huonoa kakkosveskari, siis haloo. Nyt 97-91-87. Niinku on Samsonov loukkaantuneena. Joten jatketaan nyt vähän aikaa. Katsotaan milloin se Samsonov niin sanotusti voisi tervehtyä, niin sitten pitää tehdä toimenpiteitä. Okei, Ilja Samsonov voi pelata. No niin, mennään pois ja nyt pitäisi käydä kyllä niin, että pudotetaan se Hutchinsoni takaisin, vaikka se on suojattu. Connor McDavid. Olen todella ylpeä siitä, mitä joukkue on suoritunut viime aikoina. Pystymme aina parantamaan otteita, minä odotan sinulta vieläkin enemmän. Otti vahvan sävysi hyvin ja paranee vaan. Toi on kyllä paha nyt. Samsonov on 2 päivää tuolla lääkärilaukulla. No niin, Appleby korvataan ja Hutchinsonin kokonaisuus on 7-6. Mitä? Sä oot jörönä. Yritän löytää positiivisia asioita farmiin joutumisesta, mutta se on melko vaikea. Sulla on 2 suunnan sopimus. Mitä sä odotit? Tyytymätön. Näin. Ja ei vaikutusta. On se jörö. Samsonov ei pelaa tossa ottelussa nyt lähtökohtaisesti. Koitetaan kiertää tää pelottava mahdollisuus tällä tavalla. Ja sitten mennään kalenteriin. Ja simuloidaan tuohon päivään saakka, niin sieltä pitäisi lähteä se loukkaantuminen sitten pois. Peukut pystyssä, 4-3 voittoa ja se oli sitten siinä. 97-91-91. Kyllä tälle joukkueelle, niin tätä jengiä kyllä pitäisi kyllä nyt jyrätä. Ja tilastotkin on aivan loistavat. 14-4 nyt tässä. Pelataan vielä 2 peliä, katsotaan sitten tilastoja. Katsotaan sitten uudestaan tilastoja sitten loppiaisena, mutta no tossa on noin, kun vedetään nyt tähän Toronto-matsiin saakka. Katsotaan hallitsevia mestareita vastaan sitten, että kuka määrää ja mitä. Oho, otetaan tuolta päivitä ja ylläpidä ensi areenan taso. 3. on siellä niin. Cale Fleur, eikö sä oot viltissä, Fleur? Mitä sä selität? Aitiot. 60, hyi. Fanien luokitus on yhä 100:lla. Ja nyt tohon Toronto-matsiin. Ekaksi Minnesotaa vastaan. Nekin on pelannut ihan, no, aika keskinkertaisen alkukauden loppujen lopuksi. Ja niillekin tappio kuitenkin. Nyt on kuitenkin tullut, oho, 3 tappiota putkeen. Yllättäen, ja johetaanko enää edes divisioonaa? No eipä.
No eipä, ja Vancouver Thatcher Demko vaan nousee tähtimaalivahdiksi tässä liigassa nyt nähtävästi. Ja Vancouver alkaa nyt parantaa huimasti peliä, mutta otetaan nyt tämä pikku päivitys tähän. Putos vähän kokonaisuuksia siellä, kun sekä hyökkäyspuolus putos. Eikö McDavid vielä piste per peli? No, aika reilusti itse asiassa ylikin. 26, 21 ja Puljujärvikin yli piste per peli lähtee käyntiin. Kun vielä viime kaudella, kun katsotaan täältä statsia, niin eka kausi AHL:ssä. Sitten 31% loukkaantumisia, mutta silti 36 ja nyt on jo yli piste per peli tahtiin. Puljujärvi pamauttaa. Nugent Hopkins ja Duclair ja Draisaitlin loukkaantuneen. Muuten kyllä ihan hyvää kamaa. Petaani on ylivoimalla siellä, niin siellä on noin hyvät pisteet. Benetti vähän pettymys, mutta eipä tässä muuten. Pakit ei kyllä paljon pisteitä tee. Dalcolle 0+7. Mites maalivahdessa? Samsonov on 1-0 peli. Ei ole kyllä mitenkään loistavaa maalivahtipeliä esitetty tähän mennessä. Se on nimenomaan se hyökkäyksen juhlaa, mikä nyt on tehnyt niitä, tai siis hankkinut joukkueelle niitä pisteitä. Tavares johtaa ylivoimaisesti koko liigan pistepörssiä. Joku Sami Iku ja Nick Holden vetää nollilla. McDavid pistepörssin kakkosena. Tavares 20 maalia 20 pelissä. Häh? Mitä? Täh? Häh? Klingberg, Ristolainen, nämä kaikki näitä ihme-eliittijätkiä. Kuka on eka, jolla on alle 90 kokonaisuus? No Barry. Ei mitään yllätyksiä pakkiosastolla. Kiitti on kyllä jo vanha ja huono. 87 enää. Alkukauden tulokassensaatio Josh Hosang. 24% jo. Ja se on ihan ylivoimainen tulokkais. Koko liigan tasolla Edmonton on kuitenkin viidentenä tällä hetkellä pisteissä. Vancouver kuitenkin niin kuin melkein koko runkosarjan kärjessä ja Islanders johtaa. Oho. Tehtyjä maaleja. New Jersey on kyllä huono, mutta kattokaa nyt tässä tehtyjen maalien keskiarvo. Nyt ollaan kyllä. Edmonton on samanlainen maalikone suhteessa kuin 80-luvullakin, koska tehtyjen maalien keskiarvo on hyvä, mutta päästettyjen maalien keskiarvo ei kyllä ole. Itse asiassa päästettyjen maalien keskiarvo on yksi huonoimmista melkeinpä. Mutta onneksi nämä kärkijät nyt on sentään vähän niin kuin ylivoimaisia siinä suhteessa. Muuten mä en edes kattonutkaan, mutta päästettyjen maalien keskiarvossa ei ollut Tampa Bay kärjen tuntumassa. Se meinaa sitä, että onko ne vihdoinkin hankkinut paremman maalivahdin. Mä en edes kattonut tossa. Mitä? Joo, nehän muuten hankki Jonathan Bernierin vapaista pelaista. Siihen se päättyi. Ne on varmaan playoffeissa kohta ton takia. Ei olisi pitänyt sitä Gindonia ostaa pois sieltä, koska nyt ne sai tilaa ja niiden tekoälyn oli käytännössä pakko hankkia sinne lisää vahvistuksia. Mutta puolustuksessa on vähän sitä vikaa tällä hetkellä. Pitäisikö mun vähän korjata, niin kuin varsinkin, en nyt kattonut YV-AV-prosentti. YV on varmaan aika hyvä toimi, mutta AV ei varmaan toimi niin hyvin, niin pitäisikö siellä tehdä jotain kompensaatioita? Ruoa, Nurse, Klefbom, Liljegren, eikö ne pitäisi olla täällä? No ei, täällä on joku Puljotti alivoimana, no ei ihme, otetaan pois ja äkkiä. Pistetään sinne Ruoa tilalle. Mä en oikein tykkää, että Logan Brown on täällä AV:lla. Mitä ihme käyttöä sillä on? Miksi siellä ei ole vaikka McDavid? Logan Brown, 81 puolustustietoisuudella, eikä ole mikään nopea jätkä, 87 nopeudella. No okei, luistelu 5 tähteä, mutta kuitenkin. Siis tää. Kyllä se nyt McDavid mieluummin sinne. Noin AV:lle Kooni ja Nugent Hopkins ja McDavid. Hansa saa vielä siellä pysyä, mutta kyllä noin muut nyt läks. No niin, ja sitten vedetään sinne loppiaiseen. Katsotaan, kuinka nopeasti sinne taas päästään. Hallitseva mestari Torontoa vastaan. Voitto 2-0. Samsonov pistää luukut kiinni. 9-1 voitto Kälkäristä. Joo, no niin. Kioskit sitten. No niin, nyt on kioskien vuoro. Tästä lähtee. Päivitys. Näin. Ei tarvitse tulla tänne vähän aikaa, kun pistetään tollekin korjaus nyt sitten. Saman tien. Voi
keskittyä simulaatioon loppiainen tähtäimessä. Hyvää työtä. Sinne läpsähti 20 tonnia. Oli 3 pelin tappioputki. Sitä ennen taisi olla tossa niinku 5 pelin voittoputki. Ja nyt Vancouveri vastaan. On joulukuun eka päivä, mutta nyt tulee myös divisionan pahin vastustaja tällä hetkellä, eli Vancouver vastaan. Ja siitä pelistä... Oi, voitto tuli, vaikka sitä nyt ei tässä nääkään. Paljon tuli voitto, mä kyllä haluan nyt nähdä tän. Ja nyt on kyllä voittoputki taas vaihteeksi päällä, koska 4-2 voitto Vancouverista. Ja nyt on 5 pelin voittoputki päällä, kun Islandersistakin runkosarjan johtajasta tuli myös. Joo, hyvää peliä vaan pojilta. Joten jatketaan Arizona seuraavaksi. Mitäs Arizona on pärjännyt? Ihan peruskaan. Nyt pudotuspeleihin noilla statseilla saattaa mennä. Mutta tappio sitten siitä sitten nähtävästi joo. 6-3 voitto Bostonista. Ja hyvin menee tällä hetkellä. Kioskit on kohta päivitetty. Siinä on vähän yli viikko jäljellä. Jatkoaika häviö. Piste kuitenkin St. Louisilta. Floridasta 2-0 voitto. Fanien luokitus on yhä satasella jotenkin käsittämättömästi. Ja sitten Ottavaa vastaan tappio. AHL-jengi ei ole niin hyvin kyllä pärjännyt, kun viime kauden oli jyrännyt ihan huolella, mutta mun mielestä on nyt ehkä ihan vaan parempi, että nyt sitten vastaavasti NHL-joukkueilla menee hyvin, kun sitten AHL-joukkueilla menee huonosti, koska AHL-joukkueilla varmaan nyt menee ensi kausi jo paljon paremmin. Aha, 9. Tää on kyllä itse asiassa aika paha loukkaantuminen, Anthony Duclair. No, nostetaan McLeod sitten AHLS-tä. Muuten, mitäs tää selänne? Selänne on jo top 6 pakki. Mitäs mä nyt teen? Silloin 3 vuotta jäljellä sopimus, silloin kyllä ikä 20, se on kyllä fakta. Pitäis varmaan nostaa, se pitäis kyllä nostaa. Se pitäis kyllä nostaa ylös. Mä pudotan varmaan Beerin alas ja vaihan tuon selänteen roolin. Joo, tehdään näin. Beeri alas, vaikka on top 6 pakki, koska nyt on selänne kyllä pikkasen tärkeämpi tässä potentiaalijutussa. No, mutta McLeod pääsee taas hommiin. Ja mihin ketjuun se nyt pistetään? Varmaan se on Kooni, joka nousee nyt ensimmäisenä tuolta ylös. Ja sitten tänne me nostetaan Jukka Selänne, tulevaisuuden toivo. Se on kyllä yllättävänkin kova kokonaisuus, koska puolustustietoisuus on noin heikko. 8-1, se on kyllä hävytöntä. Ja tänne sitten vastaavasti tulee sitten takas McCormick-kokoonpano. Silläkin kokonaisuus noussut. Viimeksi oli kyllä 7-3. Ne on kyllä kaikilla vähän kokonaisuudet noussut täällä. Joo, nyt on kyllä tehtävä semmosia muutoksia, että otetaan Zboril tuohon ykköspakkipariin nyt sitten. Pysäytä se simulointi nyt mahdollisimman nopeasti. Älä nyt, no se ottaa matsin myös Torontoa vastaan. Ei oo totta, Jesse Puljujärvi loukkaantui. What? No, mutta sitä varten otetaan sitten seuraava jätkä uunista ulos. Kukas otetaan? Otetaanko Julien Gauthier? Vai onko se Hintsi sitten? Se on se ainoa raitti, joka loukkaantui, eli Puljujärvi, niin nyt nostetaan kyllä Julien Gauthier NHL. Joka tapauksessa putoo neloseen. Joo, näin tapahtuu. Pistetään vaikka Grunvalli tähän näin. Joo, näin jatketaan. Jos nyt pysäytät sen simulaation, kiitos. 2-0 voitto hallitsevista mestareista taas. Kaksinkertaisista perättäisistä hallitsevista mestareista vielä päälle. Täältä löytyy sitten Michael McLeod, joka taas on täällä, että kiitos tilaisuudesta, nostoa hän on tultu mahtavasti. Sinun on osoitettava pystyväsi pelaamaan tällä tasolla sinun silmällä. Ei vaikutusta, no älä selitä. On se mahtavaa, kun on selänne oikee tiimissä messissä. Kato, oikein hullut pensselitkin sillä vielä. Kova jätkä. Mutta sä et kyllä enää NHL:ssä ole niin hyökkäävä, sanotaanko näin. Ja tilastokeskuksessa nähdään, että ylivoimainen divisioonan johto on otettu tällä hetkellä. Kyllä se johtui niistä AV-muutoksista. Kyllä AV nyt parantui niin paljon, että... Tai no, en ole, ei ole kyllä mitään statistiikkaa mulla tukee sitä, mutta... AV kyllä parantui. Se on varma juttu. Varma ja vissi. Ja simulointi jatkuu. Noniin, okei, tuossa tulee muutama välipäivä. Jesse Puljujärvi voi palata takaisin siis. Ja sitten pysäytetään simulointi taas. Tappio siitä Bostonille, heitetään kotiin ja takaisin AHL. Mukavaa, että nostettiin ja
pidän silmällä. Asenne huono, niin taisit vaatia häneltä liikaa. Gotier, fuck you. Ja mä pudotan sut nyt pois tästä. Siis ei oo todellista. Katoa. Ja tyytymätön asenne, no niin. Gotieristä muotoutumassa ongelmapelaaja. Mut meet sinne AHL ongelmoitumaan, älä tuu tänne. Duclair siis vielä pari viikkoa sivussa. Toivottavasti se nyt tervehtyy tähän episodin loppuun mentäessä. Kun tästä näin simulaatio jatkuu. Puljärvi sai asennetta loukkaantumisesta parantumista. Useita asennemuutoksia alaspäin. Rankkari häviö Arizonalle. Entäs San Joselle sitä voitto 2-0? Calgary on tällä hetkellä pahin kilpakumppani divisiona sisällä ja siitä rankkari voitto, mutta nekin sai siitä yhden pisteen. Karolainasta tappio. Jahas. Ottavaa vastaan. Joo, nyt on kyllä vähän kova tappiokin jo. Mut se on nytten, loukkaantumisia on nytten vähän jalkeilla tässä, niin no sentään kaapimalla rankkarivoitto losista. Aha, Hutchinson. No mutta eihän tällä nyt niin paljon ollut merkitystä. Sehän oli ihan huono kuitenkin vieläkin, no niin. No ei sitä nyt oo saatavilla, mutta ois varmaan huono. Appleby siihen niin. Ja tämä episodi lähenee päätöstään, kun samalla Anthony Duclairkin voi palata takaisin kokoonpano. Heitetään McLeod takas AHL-lätykseen. Winnipeg vastaan tämän episodin viimeinen matsi. Ja 4-1 voitto Winnipegistä siihen niin, ja tähän päätetään. Se on nelosketjus, mitä ihmettä. McLeodin asenne muka pysyy ihan ylhäällä, vaikka se joutui viltiketjuun. No niin, koska se on reservihyökkääjä. Siksi. Mutta silti. Sen tie johtaa alaspäin. Ja näyttää siltä, että nauhoitus ei ole lakannut, vaikka se on tällä hetkellä 2 tuntia ja 3 minuuttia pitkä. Johan tää aika pitkä sessio on ollut taas vaihteeksi. Mutta. Tuskinpa tästä nyt mitään hirvittävyyksiä, editointiongelmia sitten loppujen lopuksi tulee. Pudotetaan taas Michael McLeod takas noin, ja siitä menee asennetta voi voi. Fanityytyväisyysluokituksella 100, niin siihen on kyllä aika paha tehdä mitään muutoksia tällä hetkellä. Ensi kaudella on varmasti jo paljon parempi, kuten muistakaa, Jukka Selänen varmaan kehittyy aika hullulla tahdilla, ja sillä on peräti 3 vuotta vielä tulokassopimusta jäljellä, eli palkkakatto-ongelmat ovat sitten vasta realisoitumassa. Että onhan nyt Liljegrenikin tällä hetkellä... Liljegreni, häh? Joo. Liljegreni tällä hetkellä 0,8, mutta kyllä mä luulen, että me selvitään, kun Puljujärvikin on ja saidattu. Ja samoin McDavid. McLeod takas AHL:ään ykkössentteriksi. Hei. Stroomin kokonaisuus nousee. Stroomi kehittyy. Tosta noin Slapikin kanssa pyöräytetään jätkät ympäri. Kyllä Stroomin pitäisikin kehittyä. 21 vuotta jo ja top 6 jätkä. Niin, ai, vähän yllättävän heikko kokonaisuus, jos tossa vaiheessa on. Ja Gotierin asennekin on nyt noussut takaisin ihan ok sieltä. Joten se oli oikeastaan sitten siinä. Ei tarvi muutoksia tonne tehdä. Kukaan ei ole loukkaantuneena tällä hetkellä. AHL 28 peliä takana ja divisioonissa yllättävän hyvin ne pärjää, vaikka maalivahtipeli nyt ei ole mitenkään loistava. Toivottavasti, no villikortissa tällä hetkelläkin ja NHL:ssä tasan puolet kaudesta pelattuna nyt sitten. Ja ylivoimainen, no ei nyt mikään ylivoimainen, lievä johto divisioonassa. Aha, onks täällä jotain uusia juttuja? Jäätelöannos. Limonaadi. Noin noita vanhoja. Tuleeko teille jotain uutta mieleen? Cappuccino, oliks toi jo joskus? Pirtelö, hedelmäsmoothie. Hattara. Nachot. Tää on tää. Päivitetty on. McDavid, pelaajan McDavid kiekko. Nää on jotain uusia. Joukkuetaulu. Bobblehead-hahmo. Joukkuelippu. Vaude. Taitaa jättää ne tilastot ensi videoon, koska musta nyt tuntuu, että toi nauhoitus nyt alkaa lagaamaan ja pikkuhiljaa se jäi vähän jälkeen tossa.
2020 vuosi kuitenkin. Näkemiin ja loppas ja kaikkea muuta hauskaa tähän loppuun. Joo, tää oli tässä loppas. Lopetan tosi kesken kaiken, mutta eipä siinä mitään. Se oli siinä. Juu, näin on.